Joo. No niin, menee tulemassa ja ottelukoitos on päättynyt ja niin sanotaanko yleisön tuota silmin katsottuna Kuula sai maukkaa yhden pisteen ja Lippo sai ansaitusti vähintään 2 pistettä. Noin sanotaan tämmöisen yleisön silmin tosiaan. Mutta aloitetaan Markusta. Meillä periaate on aina täällä, että voittajajoukkuja saa kommentoida, mikä oli teidän lähtötilanne ja mitä peli tyydytti tai tyydyttikö. Joo, kiitos. No lähtötilannehan oli se, että oli voittaja plakkarissa, mutta pelissä oli meillä edellisellä kierroksella, niin siinä oli hurjasti niin petrattavaa ja tehtiin töitä tuossa muutama päivä oman pelin kanssa. Ja mun mielestä tultiin tosi hyvin tähän peliin ja pelattiin selvästi parempaa peliä, että täällä Suvannolla niin ei varmaan kellään ole helppoa käydä niin pisteitä ja voittoa hakemassa. Että siihen tason nosto on todella tyytyväinen ja peli oli täysin eka jaksolla meidän hallinnassa ja siinä ei ollut niin mitään. Toisen jakson niin alaku mua niin kismittää, että siinä me itse typerrettiin se ensimmäinen sisävuoro, että me saatiin heti paloton 1-2, siihen sitten merkkivirhe ja tilanteen purkaminen ja vähän niin jopa ehkä vastustajalle otetta. Sitten vastustajan sisälle mielestäni 2 meidän virhettä, ne pienet, mistä tupeloitiin ja vastustaja 2-0 johtoon ja vähän siitä silleen takamatkalle. Ja meidän taso vähän tippui toisessa vuorossa, vaikka sinne pinna saatiinkin. Sitten taas toisaalta 3. vuoro heti tilanne päälle, siinä ei saatuko 1 pinna. Ja 4. vuorossa tiukassa paikassa se 1 pinna ja muuhunkin oli niinku mahdollisuuksia. Että kyllä ne oli taas sitten niinku hyvää, vahvaa perustekemistä, niissä ei vaan enempää saatu miehiä kotiin. Että tyytyväinen pelintason nousu, harmittaa tietysti tuo 1 pisteen menettäminen, mutta sen jälkeen tuo luonne tuohon superiin. Että vastustaja niin jämäkästi piettiin nollille ja itse tultiin sisälle ja paloton ajoi. Tämä tulikumma kaveri tässä vieressä niin ratkaiseltiin, niin siitä jäi hyvä maku, mutta edelleen parannettava riittää. Mutta palaan siihen, että täältä ei ole helppo hakea, että täällä oli yleisö mukana ja vastustajajoukko mun mielestä pelasi toisella jaksolla ihan hyvin. Joo, Jarmo. 1 piste. Tilastollisesti katsotaan, niin kärkilyöni niin 36, Lippo 5-1 ja 3. tilanteet 12, Lippo 2-1. Tilastollisesti Lippo painosti. Mikä oli teidän lähtötavoite? Voitto tietysti, mutta miten 1 pisteen kanssa? No kyllähän Oulu tänään oli paljon parempi joukko, tai siis pelasikin paljon paremmin, ei siitä ole kysymys. Että tietenkin mä oon ihan tyytyväinen tuohon pisteeseen ja saatiin superissakin sitten kuitenkin tilanne päälle ja ihan hyvät haastat siihen. Ehkä se eka jakso ilme nyt oli semmoinen ja kyllä tietää ne syytkin, että mistä se ilme johtuu. Siihen on ihan selkeät syyt, mutta en mä viitti tässä niitä nyt ruveta sanomaan. Mutta siihen sitten epätyypillisesti minulle niin joutui kyllä vähän korottaa tuolla kopissa äänekin. Perheisenä puhuat vähän rumiakin sinne sitten, mutta sen nyt tänä päivänä ainakin auttaa. Että mun mielestä me toisella jaksolla kovaa vastusta vastaan, niin taisteltiin minun mielestä hyvin. Ja, tietenkin se, että vähän kaveri auttoi, mutta meinattiin mekin siinä lopussa sitä aika hyvin autella. Se piste oli hieno tästä ja onhan tuossa niin kova keula ja Matti sitten kotiuttamassa, että meidän olisi pitänyt siihen pari pinnaa ainakin saada eteen siihen superiin. Mutta hyvä, ihan hyvä nousu meiltä. Kyllä mä oon pisteeseen, oon tyytyväinen. Ei Oululta kuitenkaan, kun en saa tuon keulan toimiin, kyllä siinä on vastustaja antalle. Joo, no Matti, 6 lyötyä, 78% onnistumiset ja voi sanoa, että varmaan sisäjamppakin, jos ylpeänä katsonut noita upotuksia, että siinä muutaman kerran ei jopa meidän niin sanottu sikakatsomokaan muuta kuin huokaili ja nyrkkiä puivat siinä itseksi, että ei piru sille voi mitään. Miltä se tuntui mailan varressa? Joo, oli ihan hyvä päivä kyllä mailassa. Hyvä olla kropassa, niin itse luottamus korkealla. Miksipä? Mikäpä siinä palloa läskessä. Joo. No, Jani,
kärkilö 4/4. Kaksi tuo muutama maukas takakenttäpelastus. Yksi piste, mikä on oma salta. Nyt ottaa yhteen pisteeseen tyytyväinen se eka jakson jälkeen. Kyllähän se oli aika katastrofi homma. En tiedä mikä sinne oli sitten, ettei jostain syystä sitten sytytty pelaa. Että oli se toinen jakso ihan erilaista. Tähän vähän piettiin ja sitten tuli niitä onnistumisia. Se oli niin vaisua se eka jakso, että ei siinä kyllä mitään pisteitä olisi ansainnut. No sen verran vielä Markulle, että mikä on niin seuraava tästä jatkoa? Me mennään hyvänä niin Mantun Montulle taistelemaan, että ollaan Siilijärvellä ja sitten meillä on 5 reenipäivää välissä ja lauantai sunnuntai on kotitupla ja kevätkierros päättyy sitten juhannus keskiviikkona Kempele tulee kotiin ja semmoinen on tämä seuraava rupiema tässä. No kuula saa nyt varmaankin kohtuu ärsytettyä, kun Tampere oli kuulemma hävinnyt Siili, eikä tälle Lievestuoreelle, että kovat joukkuet Kuopio, Hamina, Oulu, Tampere peräkkäin ja kuitenkin sitten 4 pistettä, että mikä tämä tilanne tästä kovasta saudosta tai kovasta sarjasta on nyt tässä vaiheessa ja mikä on jatko tunnelma? Meille tulee sunnuntaina Tampere tänne ja sitten mennään Lievestuorelle muistaakseni sitten viikon päästä. Että kyllähän ehkä etukäteen, jos olisi keväällä sanottu näistä peleistä, että tämmöinen pistepotti tulee, niin varmaan olisi ollut ihan jees. Mutta sen nyt kun on tämä pelejä niin kuin keltanokkapelijohtajana tässä ollut, niin huomannut, että kyllä meillä niin kuin huomattavastikin enempää olisi ollut mahdollisuudet. Kyllä mä uskon, että jos me tästä pystytään petraan ja vähän saajan tasoa nostettua, niin pystytään vielä paremmin haastamaan näitä kovia porukoja. Ihan kuitenkin tyytyväinen, että sille välillä tulee niin isoja heilahtuleita tuossa pelissä, että sen takia me menetetään sitten niitä otetta ja pisteitä vähän turhaan helposti. Että vähän tasaisuutta, kun saajan tähän tekemiseen, niin kyllä mä uskon, että tästä vielä ihan hyvää tulee. No tuomareilla oli muutamia sen verran tiukkia tilanteita, että meidän tämä aita katsoma, mitä sä jo pääsi melkein, vaikka oli näin kylmä ilma, niin mä oottelinkin sen, että saapa nähdä, kun lämpenee ilmat, että niin, miten sen jälkeen. Että ei kuitenkaan mitään varmaan semmoista hampaankolon jäämistä tai niin tuomiot ei varmasti mihinkään päin ratkaisu peliä, että parempi näyttää. Niin. Kysyttävä. Vielä Jamulta tuohon peli alkuun, niin oliko sinä tietynlaista kunnioitustakin havaittavissa? Onko väärin? Ei se ollut siitä. Kyllä meillä oli vähän tässä joukkueen sisällä asioita, jotka mä näkisin kuitenkin, että aiheutti sen, miksi se ilme oli semmoinen. Mutta ei ollut silleen. Kyllä me kuitenkin Oulua vastaan pelattiin hallissakin. Ja tietenkin tietää, että siellä on huippupelaajia ja tekevät, ovat tehneet kovasti niin kuin töitä. Että kyllä me tietenkin sillä lailla tiettiin, että kyllä meille niin kuin kovaa päivä tulee. Ja sitten kun tuommoinen peli-ilme on vielä mikä siinä alussa on, niin sehän oli ihan selvä, että miten siinä käy. Että ne olisi voinut ne lukemat olla kyllä paljonkin rumeammat vielä. Mutta hyvä nousu. Avaappa nyt vähän sitä taukovuodatusta vielä. No mä koitin vähän korottaa ääntä ja sanoa, että ei me nyt voida tämmöisellä ilmeellä pelata. Ihan samaa vaikka tulee pataa just samoilla lukemilla tai vielä enempi, mutta me nyt ollaan ainakin niille yleisölle velekaan, jotka on tullut tänne katsomaan ja maksanut lipun tästä pelistä, niin eihän me nyt herran tähän voi kotiyleisö edessä pelata tolleen. Että tekeminen pitää olla vähän toisen näköistä. Ja se oli sitä. Ja niin, tässä on sen verran kyseessä vaihteesta pelistä, vaan ihan jo perjantaista, että tuonne ykköspelissä Itä-Länteen mennessä, niin mitäs sieltä odotat? No ei mitään siinä odotuksia kyllä on ajatellut sitä hommaa yhdessä, että käy vähän pelaa ja yritetään paras suoritus siellä tehdä, eikä sinne sen kummentaa. Se
kuitenkin hyvä juttu, että jostain niitä pelaajia sinne menee. Tämmönen peli järjestetään. Sinne oli nyt Kuulasta muitakin menossa. Sinne menee Jani ja Eino ja Joni. Että tietenkin kuormaahan sinne tulee, mutta tota, yhteisiä talkoita. Lipoilla saatte loukkaita, missä on valittuja koina. Ei, meillä on tuota, syykin laitettu liitto, että työeste, että kaikki on nämä neljä, jotka oli, niin työssä käyvät, että Hakkaraisen Saku pääsee sitten osallistua, kun ehkä siellä töissä. Nämä neljä herraa niin ovat päivätyössä. Silleen vähän, no sitä nyt on turha ruveta kommentoimaan, mutta se on vähän vaikea tietysti, kun arki-iltana tuolla kaukana, niin, niin jatkossa varmasti on hyvä järjestää arvoottelu niin viikonvaihteessa, niin kaikki sitten pääsee. Mun mielestä varsinkin ykköspesikseen Itä-Länsi, niin mun mielestä se pitäisi olla kyllä Tampereen Jyväskylän akseli, että jostakin Kempeleestä, Oulusta ja Ylivieskastakin Haminaa, niin onhan se arki-ilta peleiden käyvä pelaamisen, onhan se kohtuuton. Tosiaan, kun tosiaan työssä käyviä vielä se siihen lisäksi, niin se on vastuupaketti, mutta tota, näin jos. Joo. Markku käynyt tällä viimeisessä pelisemmelistä vai milloin kun hän haluaa? Mä kävin toissa vuonna, kun lähtiin se piirilehdistöottelu, pelasin silloin ja sitä ennen, niin mä muistelin tuossa niin varmaan joku 97 tai 6, niin olisiko 98-99 niin Joensuun ykkössarjassa. Pitkä tauko on. En mä muistanut, että täällä näin lämmin tunnelmoissa. Hyvä vaan. Mukava oli käydä. Nyt oli hyvin väkeäkin. Toivottavasti on sunnuntaina vähän parempi kenni, tulisi vielä lisää porukkaa. Joo, kiitoksia. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Kiitos.